Kiitos. Hyvät seminaarin osallistujat. Keski-Pohjanmaalla aloitti vuoden alussa maakunnallinen sosiaali- ja terveyspalvelukuntayhtymä SOITE. Jo aika varhain siinä suunnitteluvaiheessa totesimme, että on erittäin järkevää kasata mahdollisimman paljon erilaisia lapsia ja perhepalveluita samaan hallinnolliseen kokonaisuuteen, jonka myötä meille muodostettiin perheiden palveluiden toimialue. Tästä kalvosta nähdään, minkälaiset nämä meidän toimialueet tällä hetkellä ovat, ja sitten vielä tarkemmin se, että millä tavalla muodostuu tämä meidän perheiden palveluiden toimialue. Tällä organisaatiolla olemme pyrkineet siihen, että poistaisimme turhaa ylimääräistä raja-aitaa näiden hallinnollisten asioiden osalta, ja tarkoituksena on ollut tiivistää ja syventää toiminnallista integraatiota lasten ja perheiden lähipalveluiden, eli kaiken sen neuvola-, kouluterveydenhuolto-, opiskeluterveydenhuollon osalta, lasten erikoissairaanhoidon osalta ja myös sitten lasten sosiaalityön ja lastensuojelun osalta. Kuten tästä kalvosta huomaa, niin olemme olleet aika liberaaleja sen perhepalvelukäsitteen suhteen ja nähneet, että on tärkeää myös aikuisten mielenterveyspalvelut ja aikuissosiaalityö ottaa tähän perheiden palveluiden kokonaisuuteen mukaan. Luotamme siihen, että tämä johtaa lasten ja perheiden hyvinvoinnin lisääntymiseen ja todennäköisesti aiempaa kustannustehokkaammin. No, rakenteen tuki. Yksi maakunnallinen sote-organisaatio ja perhepalveluiden rakentuminen omaan hallinnolliseen kokonaisuuteen toki helpottaa lapsi- ja perhepalveluiden johtamista ja tätä meidän maakunnallista LAPE-työtä. Alkuvaiheessa rakenteen vahva tuki on ollut siinä mielessä tärkeää, että olemme päässeet nopeasti liikkeelle, mutta se on myös tuonut yllättäviä haasteita niin maakunnallisen sote-kuntayhtymämme kuin kuntien ja väestön, kuntien henkilöstölle ja väestölle on välillä ollut epäselvää, että kuka vastaa mistäkin. Ja nämä on tietenkin asioita, mitkä nyt alkuvaiheessa on ihan kulttuurillisia asioita, muuttuvat ajan kanssa, kun totutaan siihen, että mitkä on meidän omat roolimme. Vuoropuhelu. Ymmärrämme Keski-Pohjanmaalla, että joka paikassa ei välttämättä ole yhtä pitkälle vietyä rakenteiden tukea kuin mitä meillä on. Ja itse voin kuitenkin lohduttaa ja todeta, että se rakenteen tuki on näiden LAPEn ohjelman tavoitteiden kannalta toki onnistumista helpottava tekijä, mutta huomattavasti tärkeämpää on kuitenkin onnistumisen kannalta aito ja toisiaan kunnioittava vuoropuhelu niin maakunnan sote-organisaatioiden, muiden LAPE-toimijoiden ja väestön välillä. Esimerkiksi Keski-Pohjanmaalla emme ole jättäneet tätä vuoropuhelua pelkästään maakunnallisten ja kunnallisten LAPE-ryhmien työskentelyn varaan, vaan olemme vaatineet ihan konkreettisen listauksen eri toimijoiden lapsi- ja perhepalveluiden liittyvistä työryhmistä, ja niistä tärkeimpiin, strategisesti tärkeimpiin olemme pyytäneet projektityöntekijöillemme osallistumiskutsun ja muihinkin vähintään LAPE-esittäytymisen. Näistä työryhmistä saa arvokasta tietoa siitä, miten nykyisin lapsi- ja perhepalvelut kunnissa ja kuntayhtymissä ja järjestöissä toteutetaan, ja samalla myös pystytään tuomaan LAPE-näkökulmaa niihin jo tässä vaiheessa ja luomaan sitä uutta kulttuuria, mihinkä pyrimme. Verkostoitunut ja koordinoitu vuoropuhelu on siis tärkeää, ja näemme Keski-Pohjanmaalla, että se on meidän maakunnallisen LAPE-hankkeen, meidän projektityöntekijöiden yksi tärkeä tehtävä. Toisaalta olemme myös vahvistaneet aina toistuvasti LAPE-mandaattiamme tuomalla kuntayhtymän ja perhepalvelujen johtoryhmiä erikseen vahvistettavaksi lapsi- ja perhepalveluihin konkreettisesti vaikuttavaa LAPE-muutostyötä. Sillä tavalla sitouttaneet näitä virallisia organisaatioita siihen työhön, mitä teemme LAPEn eteen. Vuoropuhelua väestön ja järjestöjen kanssa voidaan lisäämällä heidän mahdollisuuksia osallistua perhepalveluja koskevaan valmisteluun. Tämä on meillä vielä
alkuvaiheessa. Viimeisenä vielä asia, jota itse asiassa pidän hyvin kriittisenä Lapessa tehtävän uudistustyön pysyvyyden kannalta, ja se on sote- ja maakuntauudistukseen osallistuminen. Keski-Pohjanmaalla on se hieno tilanne, että Lape on haluttu ottaa osaksi sote- ja maakuntauudistuksen valmistelua. Olemme mukana vahvasti ja aidosti valmistelemassa niin järjestämistä kuin palvelutuotannon suunnitelmia. On hyvin vaikea nähdä, että jos maakunnalliset Lapet eivät ole mukana kansallisella ja maakunnallisella tasolla tässä rakenneuudistustyössä, että Lapessa tehtävä uudistustyö saisi pysyvää muutosta aikaiseksi. On kuitenkin ollut ilahduttavaa kuulla, että tässä asiassa on tapahtunut edistymistä tämän vuoden aikana, ja Lapen rooli kansallisessa sote- ja maakuntauudistuksessa on vahvistunut ja toivottavasti edelleen vahvistuu. Tässä hyvin lyhykäisyydessään se, mitä kuntayhtymän näkökulmasta ajattelemme Keski-Pohjanmaalla liittyen tähän lapsi- ja perhepalveluihin. Kiitos.